Mulla on tänään viisaiden hampaiden poisto. Tai no, kaikki neljä pitää ottaa pois, mutta mun 45 minuutin aikana veikkaa, että siinä ei kyllä oteta kaikkia pois, plus se, että yleensäkään ei oteta kuvaa toiselta puolelta. Mutta kirurgilla mulla on aika tunnin päästä. Jännittää ihan sairaasti. Mä jännittää se toimenpide, mä jännittää se sen jälkeinen aika, mitä mä niinku toivon siihen. Mä en tiedä. Mä jännittää niin paljon, että mä en edes niinku tiedä mitä sanoa. Ja sit kun se ei ojaa silleen, että mä menen sinne. Se hoidetaan, mä tiedän, että täytyy niinku uusikin aika varata, että tuota toiseltakin puolelta pois. Ja sit tavallaan myös just se, että se ei ohi sillä, että se vaan tehdään se toimenpide, vaan sit alkaa se toipuminen. Toivoo, että se olisi mun kohdalla niin super helppo ja näin. Joo, eiköhän mennä sitten. Sitten vaan kuulkaas operaatiota odottelemaan, mulla oli tukihenkilö siellä mukana, mutta se ei nyt tietenkään näy tässä. Jännitti kyllä ihan sairaasti. Sitten mä sain jotain tabletteja. Mä en oikein ollut ihan varma, miten on, koska mä jännitti niin paljon, että mä en edes kuunnellut, kun se antoi ne mulle, mutta vedin ne naamariin. Kai niissä jotain rauhoittavia oli, koska sitten kun mä sieltä tulin, niin voitte tässä nähdä, olin aika... No, näytän just siltä, että olisin ottanut jotain. Mut kotimatkalla oli vähän parempi olo. Suu meni tolleen vinoon ja... Näin, mutta se johtui puudutuksesta, eikä ollut sen takia kipuja tietenkään vielä tässä vaiheessa, mutta selvisin. Joo, siis ei ole mikään niinku turvotus edes alkanut vielä vasta. Ensimmäistä tai toisen päivän kohdalla yleensä alkaa. Mä toivon, että mä oon joku ihme tyyppi, jolle ei edes tuu turvotusta, mutta nyt jo aukeaa niinku suu melkeinpä, mutta väliin se vuotaa tuolta. Ei ole mikään hirveä kipeä, koska mä oon sitten niinku... ottanut särkylääkettä, mitä sitten sain reseptillä ja sitten antibioottia tai jotain. Niin on siitä jo YKK-5 tuntia sitten, mutta ei ole, niinku, ei ole mitenkään vaikea olla. Et toivotaan, että ei tuliskaan, mutta kyllä mä tiedostan sen, että parit päivät voi olla aika niinku vaikeita. Mutta toistaiseksi meni ihan hyvin niinku, fyysisesti, mutta henkisesti on jotenkin niinku, tosi raskasta. No en mä käy ikinä iltaan esimerkiksi salilla, mutta nyt tavallaan jotenkin haluaisi vaan tehdä jotain, niin kuin, mikä helpottaisi ahdistusta. Ja jotenkin, no en mä salilla käy iltaisin, mutta tavallaan nyt yhtäkin kun ei saa, niin sitten tulee semmoinen, että voisi mennä salille. No en mä voi. Mitä voin tehdä, ahdistus helpottaisi, en mä tiedä. Mä haluan vaan, niin kuin, tämä koko on ollut henkisesti tosi vaikea. Ja on edelleen. Kello tulee vasta 7. Ja sitten mä niinku tiedän, mitä mä nukun. Kerttu rakas, älä hauku siellä. Katsotaan, miten tää tästä. Joo, vikat särkylääkkeet. Tän särkylääke, mulla määrättiin reseptillä, miksi et tarkenna? Määrättiin reseptillä silloin puranaa sekä jotain toista, mut mä en rahatilanteen takia ostanut sit kovaa puranaa. 800 puranaa ja sit oli jotain para. Onko se paratapsei? Tonni. Mä en ottanut niitä. Mä otin vaan puranaa sitä antibioottijuttua. Kello on 8:30. Ei mikään ihan paras fiilis. Mä otan nää nyt vikat lääkkeet tältä päivältä. Ei oo mitään suuria kipuja tällä hetkellä. Turvotusta ei juurikaan. Katsotaan mikä huominen tilanne ja katsotaan saaks nukuttuu. Kyllä mä niinku kun mä, jos päivän jälkeen mä söin niin kylmää puuroa, niin kyllä se niinku, vaikka se oli toisella puolella, niin kyllä se aiheutti taas niinku verenvuotoa. Ja kyllä mä oon niinku pitänyt niitä tuppoja tänä välillä. Mut lähinnä vaan niellyt sitä verta. Mutta suu aukeaa ja puudutus on lähtenyt ja eka päivä meni ihan kipujen suhteen, mutta henkisesti mä oon ihan paskana tästä ahdistuksesta. Nyt kyllä alkaa vähän tuntumaan, kun aloin puhumaan, mutta ei onneksi ole paha. Nyt ehkä toi särkylääke sitten vähän jeesi. Sen mä kysyn, että jos mä kusen itse tätä koko homma tai parantuisi prosessiin, niin en ole kyllä menossa poistettaa näitä kahta muuta. Ennen kuin vähän paremmassa jammassa en mä tiedä. Juu. Huomenta. Vähän semmonen uninen olo. Mulla aika turvatus olisi lisääntynyt nyt yöaikana ja ei ole sinne mikään paha. Jopa tässä kamerassa ei näytä yhtään niin pahat kuin livenä.
Mutta mä en mun suuta oikein auki. Et eilen mä sain ihan normaalisti. Nyt tää on niinku eniten mitä mä saan. Ja siis se on niinku... Mutta... Katsotaan Matius taas antibiootti ja kipulääket, niin katsotaan kello 11 aamulla vasta nyt saa itse ylös sängystä, mutta katsotaan miten tämä päivä menee ja toivottavasti ei niin kuin kivut lisäänny ja hirveän näköinen ja turvotus ei ainakaan niin kuin kasvais ja järkyttävä. Ei ole mitään ihan hirveitä kipuja vieläkään, kello on siis jo 4:30, ei kun 5. Mitäs paskaa täällä? Mä teen siis suolavettä, koska sillä sitten voi vähän huudella suuta, mutta totta kai tämän pitää niinku jäähtyä, mutta mä teen sen etukäteen, niin periaatteessa ne ohjeet on, että niinku johonkin kupilliseen, niin teillä olisi sellainen suolaa, mutta en mä nyt tarkalleen jaksa mitata. Mulla on jotain tommosia mäkkärisuolapusseja jäljellä, niin tää on jotain muutakin saisseja. Mä nyt teen valmiiksi tämän ja sit sillä illalla vähän niinku... No periaatteessa ei saa purskuttaa, mutta niin vähän silleen heiluttelee suussa, kun ei mulla ole sitä apteekista ostettavaa ainetta, mutta tää käy ihan hyvin niin myös. Täytyy vaan antaa se jäähtyä. Mä ajattelin, että menisin, kun tänään on taiteiden yö, niin menisin vähän katsoa mikä meininki. Tänään on ollut henkilösti vähän parempi fiilis nyt, kun näki tukihenkilöä ja oli tuo yhdessä ryhmässä, me tehtiin sudokua. Se oli ihan kivaa, mutta tavallaan jotenkin niin se on auttanut, niin kyllä mä toivon, että tää jo ohi. Tää on mulle henkilösti tosi vaikea, että eilinen ilta ja yö oli... Ei nyt mikään onnistuminen. Tai no niin, mä en tiedä kuinka paljon niin kuin viittii sille avata asiaa, kun ei se kuitenkaan niin kuin ratkaise mun ongelmia, niin eikä edesauta kenenkään muun elämää tai toipumista tai mitään. Mutta voi kuvitella, että kun mullakin on niin kuin monta vuotta, about 13 vuotta, en tarkalleen tiedä, ollut syömishäiriö, just kun diagnoosi on bulimia, niin kaikki nämä bulimiat ovat nyt voi niin kuin... No, voi itse sitten päätellä, että mitä kaikkea sekin sitten... omia haasteita tuo näihin toipumisiin myös hammasjutuista, että niin, tiedän riskit ja tiedän ongelmat ja kaikkia. Se on varmaan niin kuin semmoinen isoin ahdistuksen aiheuttaja tässä niin kuin itse prosessissa. Mutta toistaiseksi ne ei ole mitään tulehduksia, mutta tämä on vasta kakkospäivä. Ei ole pahaa turvotusta. Kipu on ihan siedettävää särkylääkkeellä. Toivottavasti jatkuu myös näin ja ei tule mitään ongelmia. Nyt tää jäähtymään meen katsoa, että olisiko siellä taiteiden yössä jotain jo. No, nämä valkoiset pisteet on ihania, mä rakastan niitä. Siis se mä näen. Mun suosikin asia. Se oli tuossa eksklusiivista hengaamista, paitsi sinne Eli eilen olin taiteiden yössä. Oli ihan jees. Käytiin maalaamassa sunnuntain maala-arjen tiloissa ja kierreltiin. Oli musiikkia ja ihmisiä ja esityksiä siellä rannassa. Tulin suht aikaisin kotiin. Yöhän meni miten meni, mutta ei tää turvotus on nyt niin paha, mitä mä ajattelin, että se voisi olla kuitenkin kolmas päivä jo. Niin mä nyt toivon, että se ei tästä nyt ainakaan pahene. Vähän semmonen tuntuu, että olisi sellainen tyyny tässä. Ja mun suu ei taaskaan auke tälle aamulla tästä enempää. No nyt vähän enemmän aukeaa, kun mä heräsin tunti sitten, kello on 11. Mä ajattelin, että mä kokeilen nyt ainakin tälleen, että ei ottaisi aamusta särkylääkettä, koska mä kestän kipua kyllä tosi hyvin, että vaikka tää nyt särkee, niin mä olen ihan tyhmä, etten mä ota sitä, mutta kyllä se nyt menee, että jos se nyt alkaa ärsyttää, kun totta kai pieni kipu, kun se kestää tosi kauan, niin se alkaa ärsyttää, niin sit voi mä otan, mutta kyllä mä toistaiseksi kestän tän. Mut nyt mä kokeilen sitä suolavettä. No, purskuttaa ihan kauheasti, mut kokeillaan. Mitä sen kuuluis niinku tehdä? Jotain esimpioida varmaan, en mä tiedä. Voit pestä sen jälkeen hampaa. No, saaks sen jälkeen pestä heti hampaa, en mä tiedä. No, odotetaan ainakin hetkiä, sit pestää. Kuinka monta kertaa pitää tehdä? Okay. Joo, en kasti lukenut ohjeita tämän suolaveden kanssa, mutta sen mä tiedän, että se käy ihan hyvin niin kuin sen apteekista ostin jutun tilalle, mutta mä en ihan perehtynyt, niin kuin, että kuinka monta kertaa sitä pitää. Niin kuin, ja... Itse, mikä neljäpää mä oikeasti oon. Ja tässä kohtaa pistän videon poikki, ettei tästä nyt tule ihan jäätävän pitkä, mutta ensi videossa jatketaan siitä, mihin jäätiin. Kiitos, että video. Nähdään ensi videossa. Moro!